pitäisi olla, että sieltä ohitse tässä vaiheessa pääsee. Ellei siellä sitten satu jotain rytmimuutoksia tai aidon katkeamisia Takon soutajille, mutta sitä ei tietenkään yhdellekään venekunnalle toivota. Tällä hetkellä on käytetty aikaa 4 tuntia, 7 minuuttia ja 49 sekuntia. Eli aivan ei päästä tuohon 4.08 aikaan, mutta varmasti alle 5, Ekkonen alle 4 ja 10 tullaan pääsemään joka tapauksessa. Kyllä peli on selvä. Nyt täällä aletaan spekuloimaan, että meneekö se nyt alle 4 ja 10, mutta kyllä minä voin tämmöisellä tarkalla silmällä sanoa, että kyllä tuolta nyt alle 2 minuuttiin tullaan tuosta kohti maaliin. Eli sieltä on siis saapumassa Takon soutajat ja Hollolan urheilijat, kyllä. En tiedä. Tällä hetkellä 9 sekuntia on näiden kaksikon ero. GPS-seurannan mukaan, mutta todella tämä voi olla vaan siinä lumetta. Mutta kyllä tässä joka tapauksessa niin selkeä ero on, että tässä vaiheessa uskallan jo julistaa, että Takon soutajat tulevat tämän startin voittamaan ja SM-mitalin elämään kaulalta tullaan ripustamaan. Nyt hyvä yleisö laittaa tiukasti kättä yhteen ja toivotaan maaliin Takon soutajat, jotka tulevat voittamaan Suomen mestaruuden noin 100 metrin päästä, kun he ylittävät tuon maalilinjan. Ja samalla raikuvat aplodit myös Hollolan urheilijat 46 joukkueelle. Siinä tulee hopeamitalisti heti Yrkätin kannassa. Ja Takon soutajien joukkoista Mikko Heikkilä, Pentti Jokela, Jari Jokinen, Antti Järvinen, Samuli Kivistö, Heikki Leppänen, Jari Maoja, Kai Merk, Seppo Nytorp, Jussi Oksa, Olavi Pirinen, Toni Kyykkö, Matti Salminen, Pekka Siiskonen, Jukka Vanhapiha ja näin kaikki on tästä johtajajoukkueesta lueteltu. Siirrytään tuon Hollolan joukkueen kokoonpanoon. Jarkko Ala-Heikkilä.